Naisten ykkösarjassa on saatu runkosarja pakettiin ja siirrytään pelaan putoamiskarsintoja. Jani Hurnen, missä tilassa joukkue lähtee pelaan kymisarjaa? Huomattavasti paljon on onneksi paremmassa tilassa tilanteessa kuin runkosarjan peleihin Jyväskylää vastaan. Että toki meiltä nyt sitten tuosta ainakin 2-3 pelaajaa on tällä hetkellä koronan kievereissä edelleenkin, mutta siitä huolimatta toi runko nyt näyttäisi tuossa olevan terveenä ja saataisiin sitten molempiin peleihin kehittää. Tämä on semmoinen kohta, mihin on koko kausi reenattu sieltä viime koko kesäkuun vaihteesta ja nyt mitataan se, että kuka kestää ne paineet sitten, että ne on ihan yhtälaiset, ellei isommat täällä päässä sarjaa, kun sitten siellä kun pelataan niistä mitalleista ja ne on pelejä, jotka pitää oppia käsittelemään ja valmistautua oikein ja sitten lopputulos nähdään sen mukaan viimeistään parin viikon päästä. Miten homman nimi muuttuu, kun ruvetaan pelaamaan putoamispeliä? No se paine tietysti tulee siinä ja tietenkin siinä tulee myöskin sitten se, että pelataan peräkkäisiä pelejä. Meillä on Nurmoa vastaan vielä hyvin lähellä oli tuo jälkimmäinen runkosarjan peli, niin tietenkin valmentajilla ja joukkueilla data vastustajasta kasvaa ja videot on lähempänä totuutta sitten ja sillä tavalla ehkä valmistautuminen sitten muuttuu, mutta se muuttuu tietenkin molemmilla joukkueilla, että aika näyttää. Meillä on ollut ihan kova pää tiukoissakin paikoissa, mutta että nyt se sitten kun se putoamispeikko sieltä tulee mukaan, niin katsotaan, että kuinka se sitten vaikuttaa kehinkäkin. Lempolla 2 hienoa voittoa runkosarjan loppuun. Mitkä lähtökohdat se antaa näihin peleihin? No ihan tietysti positiiviset siinä mielessä, että me niissä parissa pelissä sitten saatiin koviakin vastustajia vastaan se peli rullaamaan ja täällä erityisesti kotisalissa, että sit toinen osaottelu vieraissa niin on taas vähän erilainen, mutta koitetaan lähteä pelaamaan nyt tästä kuitenkin pallo kerrallaan ja erä kerrallaan ja eikä miettiä niinkään sitä maalia tässä kohtaa, vaan se tulos tulee sitten sen mukaan, että miten on töitä tehty.